sijoittui 18. Meitä kovasti kiinnostava oli myöskin keihään karsinta. Siinä kävi niin, että Ari Pakarinen ja Kimmo Kinnunen selvittivät tiensä helposti jatkoon. Sen sijaan Seppo Rädyn kävi hieman huonommin. Hänen kohtalokseen tuli tällä kertaa putoaminen. Sen jälkeen, kilpailun jälkeen, Seppo ei ollut erityisemmin puhelias, mutta tavoitimme hänet kuitenkin. No niin, täältä lähestyy Seppo Räty. Hymyn kare on kuitenkin. Tulepas Seppo tänne näin. Seppo, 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 tule, tule, tule. Seppo. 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 Seppo, onko sulla minuutti aikaa? Seppo. Seppo, kerro miten, mitä tapahtui karsinassa? Miksi ei tapahtunut mitään? Ei vaan tapahtunut mitään, jos sille voi mitään. No mutta mistä se on kiinni? 2 vuotta sitten, kun lähdettiin Tokion finaalin jälkeen, niin sanoit, että heität vaikka rautakangen niin pitkälle, että se mitali tulee. Ja se tuli, mutta miksei nyt sitten lähtenyt? Jos tiedäs, niin se olisi lähtenyt. Sulla on koko kauden ollut pikkusia ongelmia tekniikan kanssa. Mitä on tapahtunut nyt sitten viime vuoden jälkeen? Silloinkin tuli vielä mitali olympiakisoissa. No, vanhus ei tule yksin. Eikä se pelkästään siitä ole kiinni? No sanot, että kyllä se mersukikone joskus väsyy. Totta kai se väsyy, mutta täällä olisi kuitenkin ollut palkintonakin mersu, jos olisi heitto kulkenut nyt karsinnassa ja sitten finaalissa. No niin, eihän se ollut, mutta se on niin huono vittu, se missä vitti ottaa. 200 kilometriä mersulla ajanut, niin mulle riitti. Huumori sulla kuitenkin on tallella ja se tarkoittaa ilmeisesti sitä, että ei se touhu tähän lopu. No ei kai se ihan heti lopu. Eli onko peräti niin, että nyt 4 arvokisamitalin jälkeen on ihan hyvä, että tulee pieni takapakki? Joo, se on varmaan ihan hyvä ja se muutenkin kesäloman tarpeessa on, että se loppusyksy menee ihan lomaillessa. Jaksaa tästä panostaa ensi vuotta. Ja silloin ainakin ilmeistä päätä, jos minä tunnen Seppo Rätyä yhtään, niin ensi vuonna on sitten todella revansin paikka. No saa nyt tähän. Tehdään limpat silloinkin. Mitä nyt aiot tehdä? Käy vaan tässä katsomassa kauppoja. Mutta loppukaudesta vielä kuitenkin kilpailet maaottelussa Ruotsia vastaan myöskin. No jos valittaa, jos jatkat heittää paremmin kuin minä, niin sitten ne valittaa sinne muuta.